Pikkokakkonen. Pikkokakkonen meni jo. Pikkokakkonen, joo. Me mennään taas kohdalla. Joo. No, olkaa hyvä. Sitä samaa. Joo, ei se mitään. Se on se Pikkokakkonen. Lapsi. Pojat taitaa mennä ihan huipulle vai? Mennäänkö uimaan? Ei kun huipulle. Uipulle? Niin. Mennään uimaan. Tosi hyvä. Huipulle uimaan. Ei se mitään. Olkaapa hyvä. Kiitos. No niin, just. Moi. Moi moi. Mitä Moi. kuuluu? Kiitos ihan hyvä. Entäs Nastolan miehellä? Nastala. Nastala miehellä. Eikö se onnistu? Jee. Oo. Niin se on. Illalla kuule. Mä en Täällä muista. Joo, niin se on. Vittu, mä olin eilen räiksinut 100 kertaa liftissä. Ei no, kaikki on kunnossa. No niin, hyvä. Veri on munnossa ja... Onko teillä se kakkonen? Pikkokakkonen? Pikkukakkonen, joo. On. Pikkukakkonen. Niin just. Mä en usko sen. Sä olet niin uskomatonta. Niin just, niin sepä on. Ei se mitään. Ei se enää haittaa mitään. Joo, niin on. Miksi se jääkiekko Suomi USAlle kaatui? Joo, harmittaa vieläkin. Minä katon ja tosi paha. No nyt, hyvä. Joo, Pikkokakkonen. Miksi Nikka siinä on? Viisillä korsuilla. Lapis noin myrässä alla 7 tuntia aika. Niitten puhutte kautta. Jätäätkö takaisin ylöspäin? Ja se on vaan Pikkukakkoset sorantersää. Jumalutuksia yrityslistaa. Ei se mitään. Kaikki, joo. Ei se enää mitään haittaa. This is our floor now. Lammis juttu. Joo.